Miesten salibändiliigaottelu TPS-Happe on päättynyt vierasjoukkue Happeen 7-1 voittoon. Meillä on täällä Lahden B-joukkueen päävalmentajat Happeen Mikko Lehto ja TPS Jukka Ruotsalainen ja pelaajista maajoukkue Miro Tuomala ja TPS Lauri Stenfors. Aloitetaan tässä kohtaa vierasjoukkueen pelaajan kommentteja. Ole hyvä. No joo, meiltä todella vahva 60 minuuttia, että puolustettiin hyvin ja helppo oli itsekin siellä pelata, että tänään kyllä äijät pelas hyvin siinä edessä, että vähän oli infoa päällä, mutta hyvin taisteltiin ja noudatettiin sääntö ykköstä show no love. Kiitoksia ja sitten ääneen kotijoukkueesta Lauri Stenfors, ole hyvä. No joo, kiitos. Ensinnäkin hävettää, että mitä se oli 1-10 taululla vai mitä siellä loppujen lopuksi on, että hävettää. Hyvin saatiin taas jengiä tänne katsoa ja muuta, että ei annettu kyllä mitään tänään niin kuin yleisölle. Et vähän vielä mun mielestä päästiin siinä eka pari erää, saatiin niin kuin ne tarvittavat paikat, mitkä me aina saadaan. Ja sitten loppujen lopuksi täällä on aina pressissä kaverin veska ja on, että huippupeli. Että se on niin kuin ihan jokaista veskasta tehdään nyt hyvä, että vedetään peittoa, vedetään katsomoa ja loput ottaa sitten kaverin veska. Et meillä todella hajutonta, mautonta. Vähän rupeaa sanat loppuun, että aika nollista saadaan lähteä laspivasta. Kiitoksia Lauri ja sitten vierasjoukkueen päävalmentaja Mikko Lehto. Ole hyvä. Joo, niin kuin tuossa Miro sanoi, niin yksi ehjemmistä 60 minuuttista varmaan mitä tällä kaudella ollaan vedetty. Että saatiin kolmella viisikolla tosi tasaisesti painettua peliä vahvasti koko ajan, että puolustaminen oli ehjää ja sitten Miro siellä viimeisenä lukkona ottamassa ne kaikki tarvittavat pallot kiinni ja välillä vähän mahdottomankin pois sieltä, niin oli erittäin vahva peli kyllä meiltä, että täytyy koko joukkuetta kiittää siitä, että noudatettiin ihan pelisuunnitelmaa niin kuin sovittiinkin. Kiitoksia ja sitten ääneen kotijoukkueen päävalmentaja Jukka Ruotsalainen, ole hyvä. Joo, eipä siinä, oli kyllä ihan samaa sarjaa kuin kaksi edellistäkin kotipeliä, että todella heikko esitys ja ihan turha jossitella, että helvetin iso vastuu tällä hetkellä valmennukselle ei saada niin kuin tarvittua irti ja tekeminen on tosi heikko. Että pitää miettiä, miten jatketaan torstaina, että jotain pitää tapahtua, että tämmöistä esitystä ei voi enää kotihallissa seuraavalla kerralla niin kuin näkyy. Että niin kuin Lauri sanoi, niin aika pohjalta on lähettävä rakentaa. Että katsotaan, mitä keksitään vaikka. Miten jatkuu? Ei muuta.